Hei saatana, tänään saatan tehdä ruokaa perkele. Siksi paten tapaa tehdä koivistettu juusto sipuli loukoperunas. Saatana kebaplastuja vittu. Siltä suossaa, siis katsotaan. Saatana, otetaan pannu. Saatana, laitetaan pannu tohon. Otetaan levy päälle, ysille, kuumana kun levy kutos. Saadaan tosissaan, se olisi muuten päivän saatana, otetaan kaljaa. Se tosissaan, laitetaan. Vissu on muuten iso halakka tossa, äkyssä. Sinne meni saatana. Sitten perkele tosissaan, laitellaan kamera tohon vittu. Rasvaa, mustaa panttia. Toissa siellä laitetaan. Siis vähän levitellään vittu. Saatana, siinä käy kuumana. Levy pelkee. Sitten tossa kahvia. Sitten saatana, siinä tietää, perkele. Pirunessa, kebabit saatana, tosissaan. Vittu, hyvä keli saatana ottaa kaljaa tänään perkele. Saatana. Tarvii tuohon pussiin. Kumilenksu. Katsotaan saatana. Kumilenksu. Vittu, taisi veisi 2. Vittu. Saatana, tosissaan. Vitus. Saatana. Siellä on saatana. Seppää. Vittu. Tässä nyt kävi taas tälleen. Siinä näkyy saatana. Ai tuli kokkailtu. Saatana. No, ei siinä mitään, savutuuletussa vaan. Vittu. Saatana, siellä sitä savua menee perkele. Vähän kyllä hellittää pikkuhiljaa. Alkaa katoamaan. Läpi veso. Perkele. Häikee vähän päässä. Ei siinä mitään, sitä sattuu. Tää on mustia perunoitakin. No niin, tässä näkyy perunasta. Vähän mustia kyllä, mutta ei voi mitään. Se on oikein sit.